Paina vaan, puske vaan, puske vaan! Hyvä! Hop! Paina vaan, paina vaan! Pitää, kaks. Jep! Ylös vaan! Jep! Joo, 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 hyvä! Negatiivinen vastaan. Vastaa vaan. Just noin. Jep! Ja vastaa. Jep! Hoppala. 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 Mennä vaan. Jep. Mennä vaan, paina vaan. Kuppaa vaan! Tyhjäks nyt toi heittäjä! Viimeinen. Kaikki pois. Jep! Paina vaan! Alo!